Tässä se nyt on. Marjanperkkuu automaatti. Täristäjä. Sinne tippuu marjat. Täällä on imuri. Tämä imuri päälle. Ja sitten tämä täristäjä päälle. Sitten järkeä valita. Vähän ylemmässä pitää nostaa tuota vielä. Tämmönen pieni puolukkaretki taas ämpärillisen puolukoita. Tää on se vähän vajaa. Nähän pitäisi perkata. Joskus kyllästyy perkkaamisen niin pahasti, että rakensin sitten tämmösen perkkuukoneen. Ja nyt sitten nähdään, että miten tämä kone pelittää ja kuinka puhasta marjaa sieltä tulee. Laitanpa töihin. Siinä on kone nyt lähtövalmiina. Oottelee, että puolukat täytetään sinne. Se nakuttelee niin ompelukone. Täältä vähän voidaan säätää kierrosnopeuksia, jos halutaan hitaammin perkata. Täältä vähän sitten enemmän tehoa koneeseen. Ja nyt sitten ruvetaan kippaa sinne marjoja. Siinä se kone hyrkytellä niitä marjoja ja pikkuhiljaa tulee puhasta tavaraa koneen sisään. Tää on ihan näppärä laite. Nyt on 2 minuuttia sitten kipannut ämpärillisen marjoja. Katsotaanpa kauan kun menee. Ja samalla kun perkkailee, jos joku roska pääsee läpi, niin ottaa näitä isompia roskia sitten pois täältä. Ja semmonen teki terttyähän tämä ei riko. Tämmösiä terttyähän tänne jää. Jos näistä haluaa päästä eroon, niin tästä ottaa käsi. Niin kuin huomaatte, niin on pari lehtiä päässyt läpi, mutta aika puhaltahan tästä tulee. Tässä on nyt sitten lopputulos. Roskalatikko avattiin. Niin nähdään, että onhan sitä roskaa löytynyt marjoista aika paljon. Ja tuo saa sitten raakaperkkuun jätöksen tai isompia lehtiä tuossa maassa. Ja sitten mitä me on saatu aikaiseksi, niin täällä on 2 ämpärillistä, tai ei 2 ämpärillistä, mutta tuo verran niin kuin puhtaita puolukoita. Ihan hyvä tulos. Voisin oikeastaan sanoa, että kone toimii aika hyvin. Siinäpä se on. Marjanperkkua automaatti. Se mikä tästä tekee helppoa, niin sitten kun olet metässä, niin ei muutakaan auton pistokkeeseen ja perkkailet metässä. Laitan tähän loppuun vielä koneen kuljetuskuntoon. Ja nythän se voi nostaa tuonne auton perään mukavasti. Muuta voi kahvasta kiinni ja nostellaan sinne se muiden romujen joukkoon. Kaikki kiinnostaa se, että kauanko meni. No 10 minuuttia per ämpäri tulee hyvää laatu. 5 minuuttia per ämpäri raakaperkkuu. Ja jos haluaa 2 kertaa laskea läpi, niin sitten totta kai saa vielä parempaa tulosta. Mä laskin nämä 2 kertaa läpi, mutta toisella kerralla ei kyllä löytynyt oikein näin hirveästi roskia. Ja kotona onkin sitten näin ollen puhtaat marjat. Ei muuta kuin hillon teko. Joskus kannattaa yrittää jotain. Saa aina silloin tällöin jotain valmistakin. Tähän käy mennytkö 5 vuotta.